tiiviisti puolustaa tällä hetkellä Schalke. Riihilahti. Sadik pistää Pukille ja siinä olisi paikka, niin Pukilla Teppo maali! Ei onnistu! Joel Matip pelastaa maaliviivalta, mutta tilanne jatkuu edelleenkin. Dabdaba ei ollut tarpeeksi kova tuo Pukin laukaus, mutta upeasti rakennettu tilanne. Ja toivottavasti tästä vielä saadaan jo toinenkin tilanne aikaan. Pukki. Takaisin Pukille. Pukki harhauttelee, voisi jo laukoa, antaa sinne vierelle. Pukki! Siinä on paikka ja maali! 1-1! Teemu Pukki iskee HJK:n tasoihin! Hän tuhri yhden paikan, mutta ei tuhri toistamiseen! Ja näin HJK saa sen vierasmaalin, mitä se kaipasi tässä vaiheessa, kun Schalke teki tuon ensimmäisen osuman. Ja Ralf Rangnick on raivoissaan. Upea maali kertakaikkiaan Teemu Pukilta, mutta se oli kyllä kertakaikkiaan upeasti rakennettu tilanne. Ja tässä se nähdään. Nyt nautitaan vain kuvista. 18 peliminuutti. Sahataan todella tyylikkäästi Schalken puolustus aukii.